Terve. Sunnuntai. Onkohan 15. päivä toukokuuta. Kokeilin ensi kertaa eläessäni lanata. Ihan noin ensikertalaisen tekemäkseni yllättävän hyvälle näyttää. Tiehoitokunnan lanalla. Kokeilin tämän ja kävin tuon mehtäautotielläkin, mutta se on vielä sen verran pehmosta, että se ei oikein niin kuin tullut miellyttäväksi. Tämä nyt onnistui minun mielestä ihan kohtuudella. Vilikkukin jäi pieleen traktoriin. Arvelin, hommasin tuommoisen. Magneettikiinnitteisi vilikun sinne yllättävän kirkassa. Tuossa tiellä kuitenkin talvellakin, niin sen verran joutuu vähän aina tiellä käymään ja poikkeamaan tuossa. Jos nyt sattuukin jotta, kun tuo on vähän ikävä tuo risteyspaikka tuossa. On paha ainakin jonkunnäköinen varoitus. Mutta nyt voisi lähteä kokeilemaan, soitaisiko myös murrikka käyntiin talven jälkeen. En toki tiedä, onko akussa virtaa, mutta ehkä se kohta selviää. Lähdetäänpäs kaivelemaan sitä tuolta pois. Sen verran luntakin vielä tuossa ja pehmosen näköistä, että en tiedä, suoko sitä sieltä ajettuva ies pois. No, ehkä se selviää. Joo, muistan kun ajoin sen tänne, tai tuotiin se tänne, niin sanon vielä pojalle, että sinne on niin pitkä aika, kun sitä seuraavan kerran tarvitaan. Nyt se aika sitten rupeaa olemaan jo aika lähellä. Takarenkaisiin voisi aavistuksen laittaa ilmaa. Syksyllä silloin pesin tämän ja terätterotin ja täytyy nyt katsoa, että vaihtaisiko siihen. Tai vaihtaahan siihen, mutta vaihanko nyt öljyjä vai enkö vaiha. Mitenkäs tämä on?
Tämä nyt on vähän perseestä tämä systeemi. Nyt putoo vastakappale aina tuolla alas. Nyt se on vähän hankala. Ei nämä johotkaan yleensä. Älä tule. Vittu saatana. Vittu mistä tuottaa. Vettä voi vittu! Äi tummi! Eihän se ottaa, kun se tippu vittu pois. Voi vitu vittu! Ihan perse akku. Plussa tippua se ilman muuta se tippuu. Nyt pitää katkaista hetkeksi, tarvii lamppua. Eihän sitä akun vastakappaletta sieltä löytynyt. Saan minä nyt jotenkin sen kiinni tuohon. Tuohon akkuun, tuon plusnavaan. En tosiaan niin en laittanut minkäänlaisia niitä bensa-aineita, suoja- tai säilytäysaineita. Niin, en minkäänlaisia säilyntäaineita en laittanut, että siellä on niinku viime kesäinen 98 vielä tuolla tankissa, niin voi pian sekin sitten vähän siellä kiukutella vastaan, mutta kokeillaanpas, että mitä se sanoo. Onko meillä sitä virtaa?
Ainakin pyörittää. Typerejä nämä nykyvehkeet, kun ei voi jättää tyhjäkäynnille pielle. Se sammuu heti, kun tuosta penkiltä nouset. Saatana, nykyajan hapatuksia. Kun ei sitten viiti tuota turvakytkintä kokonaan ohittaakaan, kun pennutkin välillä ajaa tällä. Niin. Vettäkin rupesi satamaan. Otetaanpas hetki, että jos se tuo vesisade tuosta vähän loppuisi ja katsotaan sitten piästäänkö me tästä pois. Thank you.
Ei se nyt ihan nöyrästi sieltä tullut, mutta tuli kuitenkin. On kyllä helvetin pehmeä tuo mua tuosta. Se ei ihan upposi. Perkele. No, eipä siinä. Ajetaan se nyt ylös. Talli. Hivenen kuraantu kyllä nyt uudestaan. Ei vähän mitään. Yritetäänpäs turata se tuonne ylös. Niin, suotiin se sieltä pois vaikka. Melekonen taistelu olikin. En nyt ruppee enää tänään öljyjä vahtamaan. Katsotaan tuossa. Tuossa. Vaikka ensi viikonloppuna tai. Tai joskus. Lähiaikona kuitenkin. Kyllähän tuuloo. Lumet ruppee olemaan melko vähässä. Ai ai. Koivuttiin vihertää jo aika nätisti. Ehkä se kesä siitä tulee vaikka. Vaikka jossain vaiheessa aika toivottomalle tuntuu. Se mennöö talliin. Mutta joo, tämmöstä pyhäpäivän askaretta tänne. Palaillaan jossain vaiheessa.